Tässä toisessa videossa sen verran jatkaa, että tosiaan itse on kun hyökännyt sinne Karjalaan, niin ollut tämmönen pikku hätävara täällä. Tää on vallan mainio säilytystila siihen ja tuo penkialusta. Kannattaa sitä aina pitää hätävaraa. Se tosiaan tätä yleisilmettä niin on kerrassaan toimiva. Tosiaan tuossa unohtui äsken toisessa videossa sanoa, että tuo vinssi ei ole tällä hetkellä kytkettynä, kun mulla on ollut suunnittelemassa, että mä teen tuohon päälle semmoisen se ohjausyksikön telineen, että se on pois ja lisävalot otin eestä pois, mutta nehän saa siihen tilalle sitten, että niissä nyt ei kauan mene, jos haluaa. Ja sitten niin kuin sanoin, että mulla on kattoteline tuonne ja ylävalot on ja on työvaloja ja muuta, niin vähän se on likainen tietenkin, mutta pesköt sitten kuka sitä haluaa hivistellä, mutta aivan mainio kampe tämmösen. Pitäisi olla maastokykyä, että ne ainakin offroad-tarvikkeen kaverit sanoo ja sitten kestää kans, että ei ole liian massiiviset korotukset. Näin.